Tämä jakso on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä työeläkevakuutusyhtiö Elon kanssa. Kiitos, kun kuuntelet Lähtijät-podcastia. Sä löydät meidät kaikilta podcast-alustoilta, Applesta, Spotifysta, Suplasta tai missä ikinä podcasteja kuunteletkaan. Meidät näet myös YouTubesta, eli tervetuloa myöskin Lähtijät-kanavaa seuraamaan sinne. Meistä olisi myös ihan tosi kivaa ja todella arvokasta, jos sä pystyisit antamaan meille palautetta ja arvostelemaan sun kuuntelukokemuksen, niin me osataan sitten kehittää lähtiöitä myös aina vaan oikeampaan suuntaan, jotta tämä tunti, joka me vietetään yhdessä, olisi mahdollisimman arvokas meille molemmille. Sä löydät meidät myös linkkarista ja Instasta ja myös TikTokkiin on tulossa aika paljon nuorison suosivaa. Kyllä. Joten ei kun chop TikTokkiin. Ja hei, tänään mulla on ilo ja kunnia olla jälleen kerran täällä studiossa rakkaiden Liisan ja Ullan kanssa. Moikka. Ja tänään me ollaankin vähän... Mä oon niin fiiliksissä tästä jaksosta. Joo, tää on vähän erilainen. Tämä on ihan supermielenkiintoinen. Eli työelämän myytinmurtajat. Muistatteko te sen, kun joskus telkkarissa oli semmoinen brittisarja, tai on se varmaan vieläkin Jenkkisarja. Jenkkisarja on se vieläkin olemassa. Jossa ne räjäyttelee kaikenlaisia niin mä olin just sanomassa, että se on tosi sääli, että meillä ei ole täällä kokista ja mentoksia, koska mä oon aina halunnut kokeilla, tapahtuuko se oikeasti. Mutta joo, ja meille voi lähettää siis tällaisiakin, niin me voidaan kokeilla semmoinen työelämän Hei Illegal Vision, ei kai teitä haittaa, jos me kokeillaan täällä. Meillä on vakuutukset kunnossa. Yes. No mutta hei. Ensinnäkin siis työelämän myytinmurtajat on meidän jakson aihe. Ja mehän keväällä kysyttiin meidän kuulijoilta ja muiltakin, jotka seuraavat meitä tuolla linkkarissa ja Instassa itse asiassa myös, että onko jotakin sellaisia myyttejä työelämään liittyen, joita tulee mieleen ja joista he haluaisivat, että me kävisimme keskustelua. Ja kyllä sellaisia niin kuin aikamoisia urbaaneja legendoja ja myyttejä nousi esille. Mä luulen, että me saatiin kaiken kaikkiaan ehkä 15-20 erilaista myyttiä. Ja me ollaan nyt tänään valittu tähän 6 kappaletta myyttejä, joita me käydään läpi. Ja toinen asiantuntija, joka näitä tulee kommentoimaan, on Noora Poussu tuolta Keskinäinen eläkevakuutusyhtiö Elo, koska tämähän on 4. yhteistyöjakso Elon kanssa nyt tänä syksynä. Niin päästään yhdessä keskustelemaan tästä mielenkiintoisesta aiheesta. Tuleeko meille sitten, jos joku myytti vahvistetaan tai sitten se on ei vahvisteta, niin tuleeko meillekin tuonne näytellessä busted? Nyt mä pääsin tähän ohjelmamaailmaan. Me ei olla nyt ihan, Illegal Vision voisi nyt tehdä semmoinen pikaisesti semmoisen busted. Confirmed ja busted. Tiedättekö, niin sitten taas samanaikaisesti, kuten... Se voi olla, että meidän myytit ei ole nyt sellaisia, että ne on oikeasti murrettavissa tai vahvistettavissa. Joo, mä luulen, että tässä on vähän tämmöistä ehkä herkempääkin tavaraa, jossa ehkä se busted olisi aika tyly. No mutta hei, siis olin puhumassa meidän asiantuntijoista, eli Noora Poussu Elolta ja sitten Matti Copeland, joka on todella pitkä linjan headhunter ja yritysjohtaja itsekin, mutta siis toimii headhunterina Tableaulla, niin Matti on sitten kommentoimassa osaa näistä. Ja kupletin juoni on siis vähän erilainen kuin normaalisti meidän jaksossa. Meillä ei ole tarinoita, meillä on vaan myyttejä. Ja meidän asiantuntijat kommentoivat näitä myyttejä ja sitten me päästään niitä vähän retostelemaan, että miltä ne meistä kuulostaa. Ja ensimmäinen myytti, jota me tänään käsitellään, joka on selkeästi mietityttänyt meidän kuulijoita, koska tämä on tullut kuulijoilta, niin on tällainen kuin menestyminen työelämässä riippuu pelkästään kovasta työstä. Ja annetaan Noora Poussun kommentoida tätä meidän ensimmäistä myyttiä ja päästään sitten keskustelemaan. Menestyminen työelämässä riippuu pelkästään kovasta työstä. Tämä on sellainen asia, missä mun tekee mieli lähteä ensimmäisenä pohtimaan sitä, että miten me halutaan määritellä menestyminen. Et jos me ajatellaan sitä niin, että se on vaikka vähän niin kuin hienompi työnimike tai isompi palkka, niin se tietysti johdattaa ajattelemaan tietyllä tavalla. Toisaalta mun mielestä menestyminen työelämässä voisi tarkoittaa myös sitä, että on merkityksellinen ja mielekäs työ. Semmoinen työ, josta nauttii ja missä viihtyy ja ehkä ennen kaikkea semmoinen, missä voi hyvin niin henkisesti kuin fyysisestikin.
tähän mä liittäisin sitten senkin, että semmoinen, sitten tässä on ihan jatkuva ponnistelu sen menestymisen eteen, eli se semmoinen valtavan kova työ, jota ajatellaan, että tehdään, että sitten mä menestyn jollain lailla paremmin, että mä saan sitä jotain, mitä mä haen, niin se tosi helposti kyllä voi johtaa myös sit uupumukseen. Eli tavallaan mä haluaisin siis sanoa ylipäätään, että menestyminen työelämässä ei riipu pelkästään kovasta työstä ihan siitäkin syystä, että ainakin niin kuin tutkimukset ja Kelan tilastot ja monet muutkin tilastot osoittaa, että kyllä myös se mahdollisuus siihen työuupumukseen väijyy ihan meillä kaikilla, että kukaan ei ole varsinaisesti ihan täysin suojassa tällä tyyppiseltä oireilulta tai haasteelta. Ja sitten toisaalta sitten taas ihan työkyvyn näkökulmasta, niin myös ihan kenelle vaan voi tulla elämän varrella työkykyhaasteita. Eli se totta kai voi vaikuttaa siihen omaan urapolkuun tavalla, jota ei olisi itselleen toivonut. Mä haluaisin ehkä määritellä itse menestymisen muulla tavalla kuin esimerkiksi tällä just työnimikkeen ja vaikka sen palkan kautta, vaan siten, että meillä olisi kaikille sellainen työ, joka tukee meidän hyvinvointia ja työkykyä, niin se olisikin se, miten me määritellään ylipäätään menestyminen. Kumpi menee ensin? Täällä oli jo siis nyrkkeilyottelu menossa. Siis, koska mä olen mukava ihminen. Aivan, just näin. Lähden nyt sitten vetämään mattoa jalkoja. No niin, mutta Ulla kommentoi. No, siis Noora lähti tähän niin kuin pohtimaan filosofisesti tätä niin kuin menestymistä työelämässä, joten mä en tartu siihen kulmaan, vaan mä menen suoraan siihen, että johtuuko se pelkästään kovasta työstä. Ja sen niin kuin myytti pitää ensimmäisenä murtaa, että ei johdu vain kovasta työstä. Toki varmasti sitäkin on niin kuin jonkun verran yhtälössä. Mutta sitten taas jos me mietitään meidän keväältä esimerkiksi jaksoa, jossa meidän mentorit ja esihenkilöt oli keskustelemassa siitä, että miten he ovat niinku urallaan edenneet, niin jokaisessa tarinassa voi katsoa sitä, että siinä on myös niinku ripaus. Ja sitten naisjaksossa myös naisjohtajat puhuivat, että ripaus onnea ja niinku ripaus sattumaa, tai itse asiassa aika paljonkin molempia. Ja sitten kyllä mun tarvitsee sanoa, että monelle tällä hetkellä johtotehtävissä olevalle henkilölle niin myös tietty niin kuin etuoikeutettu asema, josta he eivät välttämättä niin kuin ole edes tietoisia, että kuinka etuoikeutettuja he ovat, että ovatko niin kuin koulutetusta perheestä, jonka jälkeen on ollut niin kuin taas niin kuin kannustettu niin kuin kouluttautumaan ja sen jälkeen taas sitä kautta niin kuin päässyt parempi palkkaisempiin rooleihin tai että millaiset kotiolot ylipäätään on ollut tai että ylipäätään kyllä meillä vielä Suomessa täytyy sanoa, että koulutettu valkoinen mies on se, jolla niin kuin ihan vaan niin kuin setappi on monta askelta edempänä monia muita, joten on paljon muustakin kyse kuin siitä, että niin kuin se on kovaa työtä. Mm. Hyvin sanottu. Jatkaisin tuosta, että kyllä mun mielestä se menestyminen vaatii myös sen, että satut löytämään aikaisessa vaiheessa työn, josta innostut niin paljon, joka sopii sun osaamiselle ja pystyt tavallaan niin kuin kukoistaa siinä työssä. Että aika paljon myös riippuu siitä, että oletko oikeassa paikassa. Sitten tavallaan tämä koulutettu valkoinen mies näkökulma, periaatteessa mä oon sunkaan aivan samaa mieltä, että provosoin nyt vähän sit kanssa. Että joo, niin mä provosoinkin. Mä oon samaa mieltä. Sitten samanaikaisesti mä sanon kuitenkin, että globaalissa mittakaavassa suomalainen nainen on valkoinen mies. Että jos me verrataan meidän kaikkien asemaa niin kuin koulutettuina valkoisina naisina Suomessa, niin kyllä me aika lähellä ollaan meidän niin kuin taustoilla sitä, missä niin kuin isossa mittakaavassa niin kuin verrattuna vaikka monissa muissa, jopa Jenkeissä asuviin naisiin. Ja mitäs mun piti sitten vielä tästä sanoa? No, en nyt muista, mutta vaikka mennään. Mä jatkan tästä sen verran, että mun mielestä juuri niin kuin Ulla tuossa alkuun sanoi, että missään tapauksessa se ei riipu kovasta työstä. Vain kovasta työstä. Nyt mä muistan, mitä mä sanoin. Joo. Niin, että se ei riipu vain kovasta työstä. Että sitä työntekoa siellä tietenkin kyllä vaaditaan. Mutta mun mielestä yksi semmoinen hyvin tärkeä asia, joka tähän liittyy, on suunnitelmallisuus. Eli se ensimmäinen askel, jonka sä sanoit, että mihin sä satut ländäämään, koska siinä on tosi paljon sattumaa ja onnea ja näin päin pois matkassa. Mutta sen jälkeen se suunnitelmallisuus. Eli se, että sä teet sitä suunnitelmaa, sä sanotat niitä askeleita, koska
jollain tavalla ihminenhän aina toimii. Sen takia yrityksissäkin tehdään strategiaa. Että on se suunta, mihin mennään. Tehdä sellaisia valintoja ja askeleita siinä matkalla, että jos ei mitään suunnitelmaa, niin onhan se vähän sellaista, niin kuin, että sitten se tartut todellakin niihin onnenkantamoisiin. Ainakin kun mietin näitä meidän naisjohtajia, jotka täällä kävi, niin kyllä mun mielestä kaikista heistä huokui, että jonkinnäköinen suunnitelma siellä omassa ajattelussa on ollut, että mitä kohti menee ja minkälaisia askeleita ottaa. Mutta sitten kuitenkin, niin kuin kaiken tämän jälkeenkin, niin sitten on myös niin, että sitten jos mennään sinne niin kuin, ettei tämä nyt menisi niin kuin Jeesustelun puolelle meiltäkään, niin sitten jos mennään vaikka Postin Tuukkaan tai johonkin pörssiyhtiön toimitusjohtajan tai johtoryhmiin, niin hyvä isä ne ihmiset tekee töitä. Kyllä. Että sitten kun mennään sinne niin kuin pörssiyhtiöiden johtoryhmiin, niin voin ihan suoraan sanoa, että kun olen niin kuin Nokialla ja Tiedolasta touhua katsonut, niin ne työmäärät on aivan. Että sitten siinä vaiheessa ei kyllä niin kuin sille muulle elämälle jää aikaa, että se työ on niin kuin perheharrastus ja työ. Ja silloin se, että vaikka yrityskulttuuri olisi sellainen, että vain 9 ja 5 välillä lähetetään meilejä, niin siellä kulissien takana johtoryhmissä lähtee meille ja vielä niin kuin puolelle yöllekin. Ja se on tavallaan osa sitä työtä. Viikonloppuisin lomilla ollaan niin kuin käytettävissä, vaikka kuinka yritettäisiin antaa aikaa perheelle. Sen verran korjaan, että Postin toimitusjohtaja on Turkka Kuusisto. Turkka eikä Tuukka, anteeksi. Mutta sen verran palaan ehkä vielä siihen Nooran antamaan kommenttiin siitä, että mitä menestyminen kenellekin on. Mulle tulee väistämättä tässä mieleen semmoinen, mä en tiedä, oletteko te kuullut tällaista tarinaa, tämmöistä miljonääristä, joka menee tämmöiseen pieneen kalastajakylään ja sitten hän näkee siellä kalastajan. Mä oon tosi huono kertoa tarinaa, että mä en ihan muista tätä one to one, mutta pointin muistan. Eli tapaa siellä kalastajan, joka käy kalastelemassa, on tosi onnellinen ja syö hyvin ja nauttii elämästä ja on aikaa olla siellä saarella niistä ihanista beacheistä nauttii. No sitten hän menee jututtaa tätä kalastajaa. Ja on silleen, että kun sulle kalaonnea tuntuu olevan ja tulee hyvin, niin oletko koskaan miettinyt, että sä ostaisit muutama aluksen lisää. Ja sitten hän maalaa sellaisen kuvan siitä, kun tulee muutama alus lisää ja sitten tulee vähän lisää. Ja sitten tulee tämmöinen kalastusfirma, tämmöinen isompi osakeyhtiö ja siitä kasvaa sitten imperiumi ja hänestä tulee miljonääri. Ja sitten kalastaja vähän silleen, että okei, minkä ihmeen takia hän niin kuin haluaisi tehdä tällaista? No sen takia, että sitten sä voit jossain vaiheessa muuttaa kalastelemaan tämmöiselle saarelle ja nauttimaan ajasta perheen kanssa ja rannasta ilman mitään huolia. Sitten mulla on se jo, mulla on niitä miljoonia, mutta mulla on se jo. Tässä tullaan just siihen, että mitä se menestys kenellekin on. Mennäänkö seuraavaan? Oliko tämä busted vai mikä meidän lopputuomio oli tällä? Me olemme sitä mieltä, että tässä on kumpaakin puolta, mutta ei se pelkästään kovasta työstä riipu. Olisiko näin? Näin me toteamme. Jes, no mutta hei seuraava myytti. Työnantajat tarjoavat aina tasapuolista palkkausta ja etenemismahdollisuuksia. No kuunnellaan, anna Matti Koplandin puhua ensin ja pääset sitten asiaan. Mä haluaisin nyt heilua sen busted-leiman kanssa tässä vaiheessa. No äläpä heilu vielä ihan pikkasen malta. Eli Matti kommentoi. Aina kun puhutaan rahasta, niin mä oon pikkusen varovainen. Oletusarvo voisi olla se, että työelämässä ja varsinkin sitten kun ruvetaan puhumaan niin kuin johdon tehtävistä, niin kyllä sä voit niin kuin olettaa, että pelin säännöt, siellä on pieni sääntökohta, jossa lukee, että palkkaus on tasapuolista ja eteneminen on myöskin niin kuin sisään rakennettu. Tässä täytyy ottaa sellainen niin kuin pari askelta taaksepäin ja todeta, että tämähän on äärettömän vaikea dokumentoida ja tätä on niin kuin vaikea, tämä on niin kuin harvinaisen hankala kohta ruveta selittämään. Et mun mielestä hyvät organisaatiot, hyvät työnantajat pystyy välittämään sellaisen, ehkä se on jo kulttuuria siellä työpaikoilla, jossa niin kuin tavallaan sä voit vähän niin kuin ohittaa tämän. Et ei ole niin kuin riski todeta, että täällä voisi olla jotain niin kuin ihan all over the place -tyyppistä käyttäytymistä, on se sitten palkan suhteen tai etenemisen suhteen tai vaikka
koulutuksen suhteen. Et kyllä se niin kuin mun mielestä tasaantuu. Taas siellä mä niin kuin muistuttaisin itse kutakin, että meillä on mahdollisuus vaikuttaa siihen, että mikä on totta ja taas mitä me tiedämme tästä maailmasta. Mä silleen ehkä uskallan olla vähän meidän asiantuntijankin kanssa eri mieltä, että Matti varmaan toimii ylemmän johdon kanssa enemmän kuin asiantuntijoiden kanssa. Ja kyllä siellä asiantuntijatasolla niin ei kyllä jakannu näin tasaisesti, koska kyllä se tasainen jakautuminen, palkkauksen ja etenemismahdollisten tasainen jakautuminen vaatii myös sitä vaatimista, että sitä osaa pyytää. Ja yleensä ylempään johtoon päätyvät ihmiset, joille pyytäminen ei ole ongelma. Ja sen sijaan siellä asiantuntijatasolla on ihmisiä, jotka osaavat olla aika pyyteettömiä, aika nöyriä, eivät ehkä ihan hirveän kovaa pidä meteliä itsestään. Ja siellä kyllä johtaminen on sellaista, että jos et sä pidä puolias, niin helposti silleen niin kuin sanon, että isoissa firmoissa yleensä yritetään pitää tietyn tasoiset asiantuntijat jossain palkkahaitarilla, mutta ne haitarit voi olla tosi leveitä. Kyllä. Sanon vielä myös tässä semmoisen, mikä unohtui ikäjuoksossa sanoa, että tässähän meillä on tosi isoja sukupolvieroja tässä äänenpitämisessä. Että nämä vaikka nyt esimerkiksi yli 55-vuotiaat tai yli 60-vuotiaat naiset, niin tulee aika paljon nöyremmästä ja hiljaisemmasta kulttuurista kuin tämän päivän pari-kolmekymppiset. Kyllä, joo. Se on ihan totta. No sitten Liisa ehkä tarttui tuohon niin tasapuolista palkkausta, niin myös tuo niin tasapuoliset etenemismahdollisuudet. Niin sitten toisaalta taas niin tasapuoliset etenemismahdollisuudet, että niitä ylipäätään niin pystyisi tarjoamaan samanaikaisesti kaikille, kun tässä on niin sanotettu etenemismahdollisuuksina. Varmasti niin tasapuoliset kehittymismahdollisuudet yrityksessä on helpompi mahdollistaa, mutta sitten taas niin se kuitenkin yrityksissä se hierarkia menee sillä tavalla, että siellä on sitä toteuttavassa tasolla on enemmän työvoimaa ja sitä kautta paikkoja kuin, seuraavilla tasoilla yrityksen hierarkiassa. Ja sitä kautta periaatteessa tasapuoliset etenemismahdollisuudet, jos siellä vaikka samanaikaisesti, niin ei vaan ole mahdollista. Juuri näin. Joten palkkaus toki just näin, että sitten kun me ollaan puhuttu, kompensaatiojaksossa keväällä puhuttiin siitä, että Suomessa kuitenkin työmarkkinajärjestöt hoitaa vahvasti tämmöiset TESien kautta ne palkankorotukset, että meillä ei ole kaikissa yrityksissä sellaista lisäpalkankorotuskierroksia tai semmoisia isoja budjetteja siihen, niin sitä kautta sitten, että jos sä oot tullut 10 vuotta sisään sen markkinan palkalla ja sitten kun nämä TES-korotuksethan ei ihan seuraa suoraan inflaation suhdetta, niin sä oot jäänyt jälkeen. Aivan varmasti oot. Aivan kyllä. Varmasti, ja sitten taas niin, että ne pienet summat, joilla voidaan sitten näitä palkkakuoppia korottaa, niin ne yleensä oman kokemuksen mukaan niin pystytään allokoimaan 1 tai 2 ihmiselle tiimistä, ei tasapuolisesti kaikille. Niin et sanoisin, että ei se nyt ihan tasapuolista ole. Niin ja ehkä tähän voi todeta, että joissain yrityksissä, niin kuin meillä oli kumppanina esimerkiksi meidän tutkimuksessa Luotokomppani, jotka tarjoaa hyvinkin tasapuolista palkkausta ja kaikki luotoon liittyvät heidän niin kuin networkin yritykset, heillä on tämä sama logiikka. Mutta kyllähän se nyt aika niin kuin, täytyy sanoa, että täytyy olla aika moderni yritys, kun ajatellaan, että Luoto on 2017 perustettu, niin aika moderni yritys ja yrityskulttuuri, että ollaan tasapuolisuudessa ja ehkä heillä ne etenemismahdollisuudet siinä mielessä voisivat olla tasapuoliset, mutta se rakenne on hyvin, hyvin poikkeuksellinen. Busted. Kyllä. Tämä on täysin busted. Se oli siinä. Mennään seuraavaan. Eli 3. myytti, joka tuli meidän kuuntelijoilta, niin on tämmöinen, että työelämä on erillinen osa elämää, joka ei vaikuta henkilökohtaiseen hyvinvointiin. Katsotaan, mitä Noora Poussu aiheesta sanoo. Työelämä on erillinen osa elämää, joka ei vaikuta henkilökohtaiseen hyvinvointiin. Mä itse ajattelen niin, että työ on niin iso osa meidän arkea. Ihan siis tuntimääräisestikin me vietetään aikaa töissä ihan hirmuisen paljon. Ja sitten samalla aika monelle
työ kytkeytyy myös ihan meidän identiteettiin ja käsitykseen meistä itsestä jonkin verran tai oikeastaan aika paljonkin, niin mä en jotenkin näe, että työ voi olla erillinen osa elämää tai itse asiassa erillinen osa siitä ihmisestä ylipäätään, vaan se on nimenomaan osa, tosi tärkeä iso osa meidän elämää. Ja itse haluaisin ainakin nähdä, että silloin jos vaikka muilla elämän osa-alueilla on haasteita tai käy kurjia asioita, niin työ voisi olla se kannatteleva voima silloin ja se voisi olla voimavara meidän elämässä. Koska jotenkin mä koen, että jos ylipäätään ajatellaan, että on joku työminä ja joku erillinen työelämä, niin silloin ikään kuin siihen halutaan tehdä jonkinlainen semmoinen vähän niin kuin keinotekoinen muuri välille ja ajatellaan, että se on ehkä ennemmin just joku negatiivinen asia ja se pidetään siellä erikseen, kun mä näen, että työ on tosi positiivinen asia. Työ itsessään tukee yleensä ottaen ihmisten hyvinvointia ja työ tukee työkykyä, niin mä haluaisin nähdä sen niin, että se olisi kiinteä osa muuta elämää ja sitä hyvinvointia ja se olisi nimenomaan siellä voimavarapuolella tosi vahvasti. No niin. Hei, siis mä en edes anna sulle vaihtoehtoa, se on mun vuoro, mä aloitan. Siis Tapelkaa, saatte pikkurahaa, sanon ei. Siis, mä en tiedä, onko Minna jotenkin valinnut nämä semmoisiksi, että me niinku murretaan nämä kaikki myytit suurin piirtein tästä, että katsotaan mitä tuolta on tulossa vielä. Mutta tämän suhteen niin sanon suoraan, että ihminen on psykofyysinen kokonaisuus ja elämää on 360 astetta. Alkaako Karpo niin kuin kurttu tulla mullekin tuohon otsaan? Sen voi katsoa YouTubesta. Nämä yhdessä vietetyt hetket alkaa meidän niin kuin muokkaamaan. Aivan. Niin, Vastoin sullekin karvahatun. Jos mä mietin sitten taas sitä, mitä me ollaan opittu esimerkiksi niin kuin unitutkimuksesta. Ja se, että seuraavan yön hyvä uni alkaa jo siitä edellisestä aamusta. Ja sitä kautta, että me ollaan 8 tuntia töissä, kiitos Jenni Tuomilehdon näistä opeista, niin silloinhan se työpäivä on niin kuin täysin saumaton osa mun vapaa-aikaa, mun henkilökohtaista elämää. Joten siis ei ole minkäänlaista mahdollisuuttakaan erottaa näitä kahta. Ja sitten voi ajatella, niin kuin, että jos työ on erillinen osa elämää, joka ei vaikuta henkilökohtaisen hyvinvointiin, niin millainen niin kuin perheenjäsen se oma puoliso on silloin, kun hän on stressaantuneena? Et eikö vaikuta perheen yhteiseen hyvinvointiin, jos toista stressaa joku töissä aivan järkyttävän paljon? Niin ylipäänsä stressaantunut ihminen, niin pinna on lyhyt ja se vaikuttaa usein ei ainoastaan omaa, vaan myös läheisten hyvinvointiin. Että kyllä tämä on niin kuin mun mielestä todella busted. Ehkä se, mitä tässä myytissä on haettu, on sitä, että me usein jotenkin meillä olisi hirveä halu käsitellä työuupumusta tai niin kuin uupumusta niin, että vain työstä aiheutuva uupumus kuuluu työpaikalle tai vaan työstä aiheutuneet sairaudet jotenkin niin kuin vaikuttaa näkyy siellä työpaikalla ja niin edelleen. Mutta näinhän se ei ole, että oli se mikä tahansa asia ihmistä elämässä, mikä uuvuttaa, läheisen sairaus, rahahaasteet, työssä viihtymättömyys, mikä tahansa, niin kyllä siihen pitää puuttua, kun se vaikuttaa. Sillä syyllä ei ole väliä, jos se vaikuttaa siihen niin kuin työssä onnistumiseen, työssä viihtymiseen, niin kyllä siihen kannattaa ihan noin niin kuin, jos ei nyt inhimillisistä ja eettisistä syistä, niin ihan sen takia, että sä saat siitä sen ihmisen pidettyä työkykyisenä ja mukana työssä, niin puuttua. Mulle tulee tästä mieleen vähän semmoinen, että työelämä ehkä toivoisi, että elämä olisi täysin työstä erillinen osa-alue. Kyllä. Hyvin sanottu. Tietyllä tavalla se niin kuin muu elämä ei tunnu aina mahtuvan siihen työelämään ja sille ei ole tilaa. Just niin kuin taisi olla edellisessä jaksossa, missä Kati Yrjänheikki Elolta sanoi, että kun ei me olla koskaan, ei koskaan, vaan siis koko aikaa 100% työkykyisiä. Että me oltaisiin aina niin kuin täysillä. Että joka päivä, kun sä meet, sä oot ihan silleen, että 120 pinnaa tänne. Ja se pitäisi jotenkin niin kuin hyväksyä, että ihminenhän on kokonaisuus. Ja se tulee juuri niin kuin kaikkinensa. Sillä on kaikki huolet, murheet, ilot, mahdollisuudet, mitä sillä elämässä on, niin se tuo ne joka päivä sinne työpaikalle. Mä törmäsin tästä vielä semmoinen niin kuin hauska
pohdinta, jonka on itse ehkä niellyt vähän niin kuin vaan sellaisena, että nämä on tämmöisiä työyhteisön ohjeistuksia, jotka nyt on vähän aina omituisia tai jossain on pitänyt vetää raja, niin törmäsin yhdessä suljetussa Facebook-ryhmässä keskusteluun, että minkä takia työpaikoilla annetaan vapaapäivä, kun täyttää 50 vuotta tai kun täyttää 60 vuotta, mutta kun täyttää 30 vuotta tai kun täyttää 40 vuotta, niin siitä ei saa vapaapäivää. Ja tavallaan, niin kuin, meillä on siis ollut ikäjakso, jossa tietenkin ollaan puhuttu näistä asioista. Tämmöisethän niin kuin vaikuttaa myös semmoiseen epäbalanssiin siinä työyhteisössä, mutta se on nyt niin kuin eri asia. Tässä yhteydessä mun pointti on se, että jossain kohtaa työelämä ja niin kuin henkilökohtainen elämä saa yhdistyä, mutta onko se silleen, että sä oot ollut niin pitkään ajatus siitä työyhteisössä, että sä oot ansainnut sen, että sä saat tuoda sun henkilökohtaisen elämän sinne työyhteisöön mukaan. Ihan versus, että jokainen pyöreä vuosi on yhtä lailla juhlimisen arvoinen. Ja muuttopäivä on myöskin se, milloin voidaan niin kuin tuoda se osaksi sitä työarkea. Kyllä. Busted. Tämäkin. Joo, tämä on todella voimakkaasti. Ja hei, tästä aiheesta tuli itse asiassa sellainen mieleen, kun me nyt puhutaan niin kuin, työelämästä ja elämästä ja siitä, miten kaikki liittyy kaikkeen, niin kiitos teidän, olen saanut paljon kirkastettua ajatuksia siitä, että miten niin kuin rakentaa omaa työelämää. Teidän, koska te olette sertifioituja coacheja, mä saan olla teidän testikaniini. Me saanut olla meidän niin kuin koekaniini. Mä oon ollut teidän koekaniini, mutta mä oon saanut siitä ihan valtavasti niin kuin, apua ja tukea siihen, että niin kuin viime vuosi oli aika vaikea että jäädäkö vai lähteä ja mitä tehdä. Niin musta on tosi kiva, että me ollaan nyt päädytty siihen, että me tarjotaan tällaista vähän samanlaista, ei enää mitään testikaniineja, koska ne on käyty läpi, mutta kun te olette coacheja, niin te pystytte tarjoamaan tällaista palvelua myös meidän kuulijoille. Eli haluatko jompikumpi teistä avata pikkasen enemmän sitä, että mitä se itse asiassa pitää sisällä? Joo, me ollaan Ullankaan sovittu, että me tehdään tällainen 10 nopeimman kokeilusetti, coachauksia, joiden aiheena on lähteäkö vai jäädä työelämässä. Ja tämä on tällainen, yleensähän coachauksessa asiakas valitsee aiheen ja kysymykset. Tämä on nyt tämmöinen, että jos koet, että tämä on aihe, josta haluaisit keskustella, niin tämmöistä tunnin coachausta tarjotaan erikoishintaan. Lisätietoja löytyy www.lahtiat.fi, missä voi myös ilmoittautua, mutta kerrotaan myös coachaamisesta yleisesti. Ja voin lämpimästi suositella. Tulee ihan tosi paljon hyviä ajatuksia ja pääsee tavallaan oman pään sisäistä neuvottelusta pois. Ja itse olen ainakin siitä niin kuin coachingissa löytänyt ihan semmoisen oman intohimon, että Oura kertoo mulle, että se coachingissa vietetty aika sitten taas niin kuin coachin näkökulmasta on palauttavaa aikaa. Että se on niin ihana olla siinä hetkessä ja kanavoida sen toisen niin kuin haastetta niiden kysymysten kautta ja mahdollistaa se. Niin kuin onpas mahtavaa. Tiedätkö, milloin mulle käy toi sama? Milloin? Kun mä oon asiakkaiden kanssa. Aivan. Oura tietää. No niin, mutta hei, jatketaan. Me ollaan nyt puolesvälissä meidän myyttejä, niin pysyy kuulijatkin mukana. Seuraava myytti on tämmöinen, kun menestyminen edellyttää jatkuvaa kilpailua. Kuunnellaan, mitä Matti sanoo aiheesta. Mä sanoisin, että menestyminen edellyttää jatkuvaa kilpailua, mutta se myöskin niin kuin antaa meille mahdollisuuden miettiä, että millä säännöillä me kilpaillaan ja mistä me kilpaillaan. Ja työelämässä tietysti se ehkä liikaa keskitytään siihen, että me kilpaillaan niin kuin jotenkin toistemme kanssa. Että mä taas palaisin siihen, että mun mielestä jos me pystyttäisiin kääntämään se ajatus niin, että me kilpaillaan tavallaan yhdessä, me voitetaan yhdessä, me pärjätään yhdessä, niin moni asia olisi paljon helpompaa. Totta kai kilpailu on osa työelämää, mutta mä kääntäisin sen niin päin, että se on myöskin sitä maailmaa, että me vaaditaan työntekijöinä meidän työnantajilta
niin kuin ne pelin säännöt, jolla kilpaillaan. Että mitä paremmin me ymmärretään, että mikä laji, että onko meillä mailla kädessä vai onko tämä joukkuelaji vai onko tämä niin kuin 10 000 metrin juoksu, niin että me ei voida oikein kilpailla, jos emme tiedetä, mistä me kilpaillaan. Ja se on mun mielestä semmoinen maailma, joka myöskin niin kuin koko ajan muuttuu ja se kilpailu, me ehkä välillä kuvitellaan, että me kilpaillaan ihan erilaisessa maailmassa kuin me kilpaillaan. Että me kuvitellaan, että me pelataan lentopalloa 6 ihmisen joukkueessa, jossa libero kiertää, mutta sitten me huomataankin, että ei hitsi, että tämähän on padelia. Et mun mielestä työelämässäkin niin pitää uskaltaa kysyä, että mitkä on ne pelin tavallaan niin kuin säännöt. Mä nyt jälleen kerran. Mä mietin tätä terminologiaa. Mä en itse asiassa ole mikään, niin kuin, mä vähenevissä määrin mä oon kilpailutermin ystävä. Varsinkaan yrityksen sisäisessä eetoksessa ja vähenevissä määrin myös ulkoisessa eetoksessa. Se varmaan johtuu tästä mun asiakaskokemustaustasta, että ainoa taho, jota kohti niin kuin yrityksen tulisi kilpailla, olisi yrittää ylittää aiempi versio itsestään asiakkaan arvontuotannossa. Ja keskittyä siihen, että tuottaa asiakkaalle arvoa paremmin kuin aiemmin ja löytää sieltä vielä sen niin kuin paremman kohdan tehdä sitä. Ja löytää sen niin kuin vielä jotenkin niin kuin tehokkaamman, niin kuin tavallaan niin kuin tehokkuuden siinä asiakkaan arvontuotannossa, että onnistuu niin kuin jotenkin paremmin spottaa sen oikean tarpeen ja onnistuu tekemään sen vähemmillä ylimääräisillä rönsyillä ja tiimeillä, jotka paremmin tekee töitä yhteen ja onnistuu kehittämään uutta. Se kilpailutermi on mun mielestä sikäli haastava, koska harvoin meillä ne parhaat onnistumiset tiimeissä ja yrityksissä syntyy siitä, että se meidän katse on sinne ulospäin ja me verrataan itseämme muihin, vaan mä haluaisin enemmän, että se katse kääntyisi siihen, että miten me voidaan olla parempia. Ja mä sanoisin ehkä vielä sen, että sekään, että me verrataan itseämme talon sisällä toisiimme, niin sekään ei ole hyvä. Mä tarkoitan myös, ei talon sisälläkään ulospäin, vaan siihen omaan tekemiseen, että miten me voitaisiin tehdä tämä vielä paremmin. Kyllä, nimenomaan joukkueen. Just näin. Onko tavallaan myytti, joka voisi olla vahvemmin jopa semmoinen, että me voitaisiin allekirjoittaa, että menestyminen edellyttää jatkuvaa erottautumista. Tai kehittymistä. Niin. Kehittymistä, niin. Mutta että sitten taas se, että mä tässä niin tämä on mulle enemmän semmoinen CSO niin kuin juttu, koska sitten toisaalta taas niin, että Matti puhui tuossa siitä niin kuin yrityksen sisäisestä ja niin kuin semmoista tiimin sisäisestä näkökulmasta, oli tiimi sitten minkälainen tahansa, että jos siellä lähdetään hirveästi niin kuin tappeleen keskenään tai niin kuin kilpailemaan keskenään, kertoo muuten mun ajattelusta, mitä on kilpailu, jos mä sanon tappeleminen, niin jos siellä niin se tavallaan helposti lähtee tuomaan niin kuin soraääniä ja hajauttamaan sitä tekemistä ja vie niin kuin fokuksen pois mahdollisesti sitä maalista, kun mä kilpailen toista vasten. Mutta sitten tietyllä tavalla taas niin mä mietin, että yritysten kesken niin varsinkin jos tarjotaan hyvinkin samanlaista tuotetta ja siellä ei ole, ei ole löydetty sitä erottautumisen kulmaa, niin silloinhan mä ymmärrän, että tämmöinen myytti on syntynyt ja tällaista ajatellaan, että on 3 saman alan yritystä, jotka tarjoaa samantyyppistä palvelua, ja jos se kilpaillaan vaan niin sanotusti funktionaalisilla ja taloudellisilla arvoilla, eli sillä, että niin sittenhän se sit ei auta. Ja mä tämän siis silleen tämä mun mielestä, niin kuin mä voisin syventyä tosi pitkälle tähän filosofiseen pohdintaan tästä kilpailusta, koska sitten kuitenkin mä saman aikaan niin kuin mietin, että kyllähän se niin kuin oma kiinnostus niin kuin myynnissä ja niin edelleen, niin kyllähän se vähän niin kuin tulee siitä onnistumisesta ja niin kuin voittamisesta siitä. Ja jos se ei ole kilpailu, niin mitä mä sitten niin kuin muka voittaisin tai miten, niin kuin missä se onnistuminen. Tämä on vähän niin kuin tällainen vaikea juttu. Nyt mä en pysty pistämään tähän oikein mitään leimaa. Mutta mä kommentoin kans täältä, jos sallitte. Toki. Mä oon kuunnellut nyt, että tämä on jotenkin hämmentävää.
mä oikeastaan tartun siihen, mitä sä Liisa sanoit, että mä itse ajattelen myös niin, että meidän on turha niin kuin katsoa sinne ulospäin ja jotenkin niin kuin ajatella, että nyt me kilpaillaan ja vastaan. Meidän pitäisi kilpailla enemmän sitä niin kuin omaa suoritusta, että oltaisiin niin kuin entistä parempia, oltaisiin enemmän niin kuin relevantteja sille asiakkaalle ja jollain tavalla niin kuin aina vaan pystyttäisiin tuottamaan parempaa ja parempaa arvoa. Ja jotenkin se semmoinen niin kuin oman laukan parantaminen suhteessa siihen omaan vanhaan. Mä en niin kuin millään lailla tykkää siitä, että me keskitytään hirveästi katsomaan sinne niin kuin, ikkunoista ulkopuolelle, että mitä siellä tapahtuu, koska sille ei ole loppujen lopuksi niin kuin mitään merkitystä, jos me vaan pystytään oma tekeminen pistämään niin kuin mahdollisimman hyvää jiiriä ja olemaan siellä niin kuin parhaimpia versioita itsestämme yrityksenä. Silloin ihan varmasti meille käy hyvin siinä markkinassa. Sitten taas kun mä katson sitä niin kuin myynnin näkökulmasta, niin mä oon ollut siis sellaisissa myyntirooleissa, jossa joka aamu on ollut myyntipalaveria, on kerrottu kuka on hyvä ja kuka ei ole hyvä. Ja sitten siellä on ollut lista ihmisiä seinällä, jossa on 80 myyjää ja sitten katsotaan, että missä sä siellä menet, että kuinka hyvä sä olet. Ja siitä tulee kilpailua, koska se perustuu myöskin siihen, tämä tapahtui siis ulkomailla, kiinteistövälityshommissa, niin se perustui myöskin siihen, että jos mitä korkeammalla sä olit, niin sen parempia asiakkuuksia sä olit niin kuin saava. Eli se oli niin kuin todella sellaista fyysistä kilpailua ja se niin kuin melkein fyysistä kilpailua, koska siinä mentiin jo vähän niin kuin sen huomasi, että mä saan olla rauhassa suomalaisena naisena, mutta brittimiehet esimerkiksi kilpaili tosi niin kuin radikaalisti toisiaan vastaan. Ja mä en kyllä oikein pidä sellaisesta. Mä saan täysin kiinni, mitä sä sanot siitä niin kuin myynnillisestä, että sä voitat. Mun mielestä se on oman itsensä voittamista ja sen niin kuin jollain tavalla sen, että kun sähän aina haet sitä kauppaa. Joo, sä tiedät, että siellä on kilpakumppaneita, mutta kun se ei ole samanlaista, niin kuin sä juokset jollain juoksuradalla. Ei se ole siis sellaista, että sä laitat nastoin renkaiden alle. Muistetaanko me tämä, koska nyt me mennään kohta liikaa tänne myynnin kulmaan. Ei, kun se on tosi tärkeä mun mielestä tässä. Mutta sitten mä vielä sanon siitä ulos ikkunasta katsomisesta. Ja nyt sun todella upeat kynnet, joista mun on pitänyt tänään useita kertoja sanoa. Niin OP-kynnet. Joo, no, mutta ne on todella hienot. Niin ne nyt niin kuin pointtas mut tähän suuntaan. Niin se ulos ikkunasta katsominen, niin sekin on vähän niin kuin, että millä silmällä katsoa. Että sehän on niin kuin hyvää ulos ikkunasta katsomista, missä tavallaan katsot niitä, mitä ne kilpailijat on keksinyt tehdä ja opit siitä ja löydät sieltä sen inspiraatio, että ai vitsi, ne on keksinyt tommosen jutun. Ja sitten sä mietit, että sopisiko toi meille ja pitäisikö meidänkin tehdä toi ja niin edelleen. Mutta jälleen kerran niinku se, että kukaan emme niinku, nyt mä oon jossain sarjakuvamaailmoissa, mutta niinku, ei me katko bensaletkoja eikä me laittaa nastoja renkaisiin. Perunaa takapuolella. Mä tappelen, mulle kilpailu on tappelemista ja sulle se on sabotointia. Nastoja Musta niinku kilpailussa voi siis olla niinku positiivinen klangi, mutta jotenkin mä ehkä ajattelen, että menestyminen, erityisesti niinku liike-elämässä, niin menestyminen edellyttää jatkuvaa kehittymistä ja oman viimeisen parhaansa niin kuin, ylittämistä. Ja mä tiedän, että te olette puhunut kehittymistä, mutta kyllä mä sanon, että edellyttää jatkuvaa erottautumista, mutta sitten taas erottautumisen takia ei, vaan sitä, että tietyllä tavalla, mitä säkin sanoit, että kun tekee sen oman juttuunsa hyvin, katsoo tavallaan sisälle päin. Mulla on joskus ollut semmoinen motto ja yritän sitä niin kuin muistuttaa itselleen aina niillä hetkillä, kun mä lähden vertailemaan itseäni muihin, koska vertailu on mun heikkous ja se aiheuttaa mussa niin kuin tosi vahvoiset taas epävarmuuden tunteita, kun mä rupean katsoa, että mitä mä en oo ja sitten unohtuu se, että mitä mä oon. Niin tavallaan se, että ajatus, että miksi kopioida jotain muuta, koska silloin sä olet aina vain halpa kopio, vaan että mikä on se, mitä sussa on niin kuin uniikkia ja niin kuin tunnistaa sen kautta se erottautuminen. Joo, ja tässä on suuri viisaus mun mielestä, Ulla. Mä osoittelen kiitos. Koska just se, että ei keskitytä siihen, mitä ei ole tai missä ollaan heikkoja, vaan osattaisiin nähdä se, että missä ollaan hyviä ja mitä voitaisiin parantaa. Koska se on paljon nopeampi tie onnistumisiin kuin se, että mennään aina sieltä niin kuin mä oon tässä tosi huono tai meillä ei tämä nyt ole kunnossa. Meillä on paljon asioita, jotka on kunnossa ja tavallaan sen positiivisen kautta. Meillä oli siis siinä, kun mulla oli keväällä 360-arviointi ja mä menin aika syviin vesiin siitä 360-arvioinnista, koska minähän keskityin vain niihin, joissa olin saanut huonoja numeroita ja vielä musta
arvosanoja, kun sitten taas olin pyytänyt 20 kollegaa arvioimaan itseni asteikolla 1–5, ja siinä kohtaa, kun ne oli siellä 3 kohdalla, niin musta tuntui, että ne oli huonoja, kun sitten, ja tavallaan ne oli niitä, niin kuin, joissa mä en ollut saanut yhtä hyviä kuin toisessa, mutta enhän mä katsonut niitä, missä mä olin hyviä, koska mä että hei, niin kuin noin mulla on jo, että mitäs mun pitää tuolta mennä keräämään. Ja sit, mä muistan, Liisa piti mulle yhden palopuheen siitä, että, niin kuin, että vähän se, että please bitch, että niin kuin, miksi sä katsot sitä, että kun sitten taas tuolla on se sun vahvuudet, että voisitko lähteä vahvistamaan niitä vahvuuksiasi? Niin ja sitten, että onko edes realistista ajatella, että sulla olisi ollut ne kaikki 5. No perkele on tietenkin. Eihän ole. No niin, mennään eteenpäin. Mennään takaisin. Ehkä toi oli kans myytti. Onko edes realistista ajatella, että voit olla kaikessa hyvä? Joo, mennään eteenpäin. Menestyminen edellyttää jatkuvaa kilpailua, on siis busted. Joo. Ja tässä kohtaa mä haluaisin tämmöisen välillä. Mä huomaan, että mä oon nyt tänä syksynä näissä jaksoissa niin kiroillut. Ja me ei olla sovittu siitä niin kuin meidän kiroilusäännöistä. Ja niin mä luulen, että me palataan siihen, että me ei kiroilla ja mä pyydän anteeksi näitä mun teräviä Annamme anteeksi. Joo. Seuraava onkin. Me joudutaan muutama piip laittaa tänne. Joo. Tulevaisuudessa ei enää makseta eläkkeitä. Oletteko kuulleet tällaista? No kuka ei ole kuullut. Kuunnellaan, mitä Elon Noora sanoo. Elon Noora kuulostaa, kun Noora sanoo uuden sukunimen. Noora Poussu Elolta kommentoi, eli tulevaisuudessa ei enää makseta eläkkeitä. Tulevaisuudessa ei enää makseta eläkkeitä. Tämä on tosiaan sinnikäs myytti ja varmaan mitä nuoremmasta henkilöstä kyse, niin sitä ehkä vahvemmin tähän uskookin. Ensinnäkin siis eläkkeethän on osa suomalaista sosiaaliturvaa. Mun mielestä kauhean positiivinen asia on se, että tämän eläkejärjestelmän ympärillä tehdään kaikkein eniten ennakointia, mitä suomalaiseen sosiaaliturvaan tulee. Eli ihan nyt esimerkkinä, minkään vaikka asumistuen tai jonkun työttömyyskorvauksen ympärillä, niin ei ole siis ennakointia samalla lailla. Tätä on ennakoitu 60-luvusta asti. Ja tämä on järjestelmä, jota jatkuvasti seurataan ja korjataan. Niin sanotusti vähän twiikataan parempaan kuntoon, koska niinhän järjestelmälle pitää tehdä, että se toimii. Eli tätä järjestelmää huolletaan säännöllisesti. Ja sen takia ainakin niin kuin tällä hetkellä kaikki mahdolliset merkit näyttää siihen suuntaan, että kyllä meillä ihan eläkkeet maksetaan jatkossakin. Ja tämä perustuu siihen, että meillä on tämmöinen osittain rahastoiva järjestelmä. Ja tähänkin sitten usein ihmiset sitten takertuu ehkä siinä mielessä, kun hyvin moni tietää jo sen, että kukahan meistä ei sillä lailla säästä nyt itselleen sitä eläkettä, vaan osa siitä niin kuin omista maksuista menee siihen omaan eläkkeeseen ja siinä välissä sitä sitten rahastoidaan. Niin tässä just moni sitten ajattelee, että no mä haluaisin sijoittaa mieluummin itse mun tämän eläkerahan, eikö niin, että mä osaisin sijoittaa sen paremmin, mutta kyllä täällä eläkeyhtiöissä Suomessa on tosi kova osaaminen tähän ja turvaavasti ja tuottavasti niitä eläkerahoja sijoitetaan. Mutta kyllä meidän viesti on se, että ei kannata pessimismiin tässä vaipua. Niin, mä mietin tässä tällaista asiaa, että siis se huolihan siitä että tulevaisuudessa ei enää makseta eläkkeitä, liittyy sekä siihen, että ne eläkkeet maksetaan, tällä hetkellä eläkkeellä olevien eläkkeet maksetaan jossain määrin tällä hetkellä töissä olevien eläkemaksuista, mutta myös siihen, että miltä meidän väestöpyramidi näyttää, että meillä on aiemmin ollut paljon niitä nyt työssä olevia, joiden palkasta eläkkeitä maksaa, ja vähän niitä eläkkeellä olevia. Ja nyt meillä onkin sitten toisinpäin, että meillä on tosi paljon niitä eläkkeellä olevia ja ei enää niin paljon niitä työssä olevia. Ne ikäluokat on pienempiä. Niin siihen Noora ei tässä ikään kuin tarttunut. No tätähän tämä huoltaminen, niin kuin Ulla tuossa sanoi, niin se mitä tässä huoltaminen on viime aikoina on näyttänyt eläkeiän nostamiselta, mikä sinänsä on niin kuin ihan järkevää, kun ihmisten elinajan odote on noussut. Ja tokihan nämä sijoitukset on ollut varsinkin historiassa tosi maltillisiin ja riskittömiin rahastoihin laitettu. Nyt niissä on vähän enemmän riskiä, mikä varmasti onkin ihan järkevää, mutta koska silloin myös se tuotto on korkeampaa ja pitkällä aikavälillä, no ei mennä nyt, siitä voitte keskustella Merja Mähkän seurassa, että miten tämä homma toimii, mutta ehkä nyt kuitenkin
sanoisin, että se, että kuinka paljon sitä eläkettä tullaan saamaan, mikä sen ostovoima on siinä vaiheessa, kun sitä tullaan saamaan ja missä iässä sitä saadaan, on nyt sellaisia kysymyksiä, jotka varmaan ihmisiä epäilyttää. Niin, ja sitten taas just se, että tulevaisuudessa ei enää makseta eläkkeitä, niin tämmöisessä muodossa, niin mä luulen, että myytti niin kuin on sillä tavalla busted, että kuten Noora puhuu tuossa, että kyllä eläkettä maksetaan jatkossakin, kyllä. Mutta niin kuin kuten Liisa tuossa sanoi, minkä ikäisenä tulemme sitä saamaan, mikä on sen ostovoima, joten sitten taas, että pelkästään sen eläkkeen varaan, niin harvempi niin kuin tällä hetkellä työssä käyvä niin kuin suunnittelee pelkästään sen varaan jäävän. Mm-hmm. Ja se on ehkä myös sellaista niin kuin yleistä niin kuin keskustelua, jota paljon käydään, että pitää niin kuin säästää myös itse, pitää hakea niin kuin vaurastumisen keinoja, eikä vain eläkkeeseen luottaa. Ja sehän on juuri se, että kyllä me tiedetään, että eläkkeelle siirtyessä niin ostovoima vähenee. Ja se on ihan selvää, mutta se on juuri sitä, että minkälaista elintasoa itselleen sitten hakee ja mikä on tärkeää niin. Sitten eläkkeelle. Ja sitten Liisa joskus, kun sun siirtyi konsultiksi ja pohti sitä, että millaista on mielekäs työ ja totesit jotenkin näin, että silloin jos on työssä, joka ei ole niin itselleen mielekäs ja inspiroiva, niin sitä vähän niin kuin kompensoi esimerkiksi ostamalla jotain kivaa itselleen jatkuvasti versus sitten taas, että jos elämässä muut asiat on hyvin, on rennompaa ja näin edespäin. Mä en lähde nyt siihen olettamaan, että millaista on eläkeläisen arki ja toivon, että itsellänikin siinä vaiheessa on niin kuin varallisuutta tehdä niitä asioita, mitä haluan, mutta että ehkä sieltä jotkut semmoiset ärsytyksen kohteet, jotka työssä käyvänä ovat aiheuttaneet rahareikiä, niin poistuvat. Näin me toivomme. Mutta voisi sanoa kuitenkin ehkä yhteenvetona, että me luotamme Elon sanaan tässä ja heidän viestiinsä, että kyllä maksetaan. Ja siitä mä niinku tykkään, että mun mielestä tästä on nyt viime aikoina ruvettu puhumaan, että kun se oli pitkään sellainen myytti, että tämä oli myytti, joka leijui tuolla ilmassa, niin mun mielestä Helsingin Sanomatkin on keväällä tarttunut tähän ja lähtenyt purkaan tätä vähän enemmän auki ja tehnyt siitä näkyvän. Että me myös ymmärretään se systeemi. Me ymmärretään, että tämä systeemi ja niinku, että mitä tämä tarkoittaa käytännössä, jotta... Siis kukaanhan meistä ei ymmärrä tätä systeemiä, että mitä siellä eläkefirmoissa tapahtuu, mutta me ymmärretään se idea siitä systeemistä. Näin. Kyllä, kiitos tarkennuksesta. Mutta mennään siihen viimeiseen. Mennään viimeiseen, eli 6. myyttiin. No niin, ootteko te valmiit? Kyllä. Kun saavutan tietyn aseman, olen automaattisesti onnellinen. Katsotaan, mitä Matti sanoo. Kun saavutan tietyn aseman, olen automaattisesti onnellinen. Mä sanoisin, että tähän, kutsutaan sitä nyt sitten vaikka myytiksi, niin mä murtasin sen myytin sillä tavalla, että meille kaikille työura tarjoilee monta erilaista paikkaa ja mahdollisuutta olla onnellinen. Että tavallaan tämä ei olekaan enää niin kuin tämmöinen lineaarinen käyrä, vaan mennään ylös ja alas ja sen kanssa on oltava periaatteessa niin kuin sinut. Onnellisuushan on kuulijan päätettävissä, että mitä se on. Mä haluaisin niin kuin tuoda esille sitä, että me jokainen voidaan vaikuttaa siihen, miten meidän kanssatyöntekijät ovat onnellisia. Että tämä ei ole niin kuin ylhäältä alas tai alhaalta ylös. Mä kun olen tämmöinen bisneskirjafriikki, niin mä suosittelisin kaikille lukemaan sen Adam Grantin Give and Take. Niin sen niin kuin perustana on se, että, ja mä näen sen niin kuin tämän työelämän onnellisuusmyytin niin kuin taustana, että me niin kuin ollaan maailmassa, jossa on helpompaa olla onnellinen silloin, kun tavallaan sä annat sille työyhteisölle. Sama tietysti pätee niin kuin, elämässä muutenkin. Mä en usko siihen, että maailma on enää niin julma, että se tarjoilee meille vain yhden kerran mahdollisuuden olla onnellinen. Että jos me siinä niin kuin epäonnistuttaisiin, niin meille ei tulisi sitä toista mahdollisuutta. Ja se saattaa avautua samassa työpaikassa. Ja ei se tarkoita sitä, että tällaisen niin kuin headhunterin luo pitää tulla ja headhunterin pitää löytää sulle seuraava duuni, jossa sä olisit onnellinen. Että tavallaan lähdetään siitä, että sä voit itse siihen vaikuttaa ja
onnellisuutta on tarjolla? No, tämä on nyt sitten taas näitä tällaisia, että kun saavutan tietyn aseman, olen automaattisesti onnellinen, niin että mitä onnellisuus tarkoittaa. Ja mä nyt lähtökohtaisesti toivoisin, että ihmisellä olisi muitakin onnellisuuden lähteitä kuin se, että he saavuttavat jonkun aseman ja siitä syntyy heille onni. Sitten toisaalta tässä se, että olen automaattisesti onnellinen, niin se, että kuinka pitkään olen onnellinen. Brené Browniin on meidän jaksoissa viitattu usein ja hän on semmoinen mulle eräänlainen pohjan tähti, jonka kirjoitusten pariin mä palaan aina, mutta hänellähän on tämä Atlas of the Heart-kirja, jossa hän puhuu niin kuin 87 eri tunteesta. Ja siellä niin kuin tämmöiset niin kuin onnen tunteet hän kuvaa myös sellaisia, ne on kaikkein herkimpiä myös katoamaan ja poksahtamaan pois kuin saippuakuplat. Ja sitä kautta sitten taas, että toki, että toivon, että on muita onnellisuuden lähteitä, mutta sitten kun saavuttaa jonkun asian, saavuttaa jonkun aseman, saa jotain, mitä tavoittelee, niin mä todella toivon, että siinä hetkessä ihminen pysähtyy myös olemaan onnellinen, juhlistamaan sitä hetkeä, pysähtyy sen äärelle ja kuuntelee, että miltä hänestä siinä hetkessä tuntuu. Mulla on itselläni elämässä ollut tosi monta sellaista hetkeä, joihin olisi pitänyt pysähtyä pidemmäksi aikaa. Yksi hyvä esimerkki on se, että mä voitin vuoden huiput. En tiennyt, että voitin sen, mutta sellainen ilta oli. Mä olin seuraavalle aamulle, kuulkaa, kello 8 puukannut työhaastattelun, koska mä olin menossa sinne niin kuin juhliin ihan vaan niin kuin gaalaan niin kuin muutkin. Mutta siinä kohtaa, kun sä voitat ja sä niin kuin biletät iltaa ja niin kuin champagnea virtaa ja sä mietit koko ajan, että ei hemmetti, että kello 8 huomenna aamulla mun pitäisi olla kunnossa ja niin kuin skarppina työhaastatteluun. Niin se, että näiden niin kuin hetkien välille, joita ihmisellä tulee elämässä, niin että Tari ottaa niihin myös aikaa ja tilaa, eikä niin kuin buukkaa vaan seuraavaa tavoitetta jo seuraavan aamuun. Eli kun menet johonkin gaalan, jos sillä on mahdollisuus tulla palkituksi. Älä nyt hyvänen aika seuraavaan aamuun buukkaa yhtään mitään kello 8. Ehkä muutenkaan, jos sulla on illalla juhlat, niin työhaastattelu seuraava aamu kello 8. Mä ajattelin, että siellä oli tylsää ja että kävin piipahtamassa siellä. Joo. Mutta se on mulle kyllä tyypillistä ja sen takia toisaalta ajattelin ihan näin omakohtaisen kokemuksen kertoa. Mun mielestä meillä on kyllä ollut myös jotain studioäänityssessioita, joista sä oot lähtenyt coachaamaan suoraan ja jotain muitakin tällaisia. Et ehkä tällainen aikatauluoptimismi on ominaisuus, joka asuu sinussa. Näin. Lienee asia. Mutta mä oon myös niinku sitä mieltä, että mä niin kuin Ulla tuossa sanoi, että sen oman onnellisuuden pistäminen kiinni jostain ulkoisesta tekijästä on mun mielestä taas kerran vähän niin kuin ongelmallinen premissi. Että sä lähdet siihen, että sitten kun jotain tapahtuu, niin voin olla onnellinen. Että kyllähän se onni, tämä on nyt tosi latteja paljon käytetty, että kyllähän siitä matkastakin pitäisi nauttia. Mutta niin kuin for real, niin oikeasti niin kuin, että pitäisihän, että jos sä oikeasti haluat saavuttaa sen, niin sun pitäisi nauttia myös siitä tekemisestä, millä sä sen saavutat. Ethän sä periaatteessa, jos sä teet, jotta sä tekisit sitä, mistä sä oikeasti iloitset, niin silloin sun ainakin pitäisi nauttia myös siitä, kun sä teet niitä juttuja, mitä se onnistuminen ja sinne tavoitteeseen pääseminen vaatii. Niin sitten se, että sä niin ajattelet, että sä oot onnellinen vasta sitten, kun sä oot siellä pisteessä X, niin on mun mielestä ehkä vähän outo ajatus. Ja tämähän on tämmöinen hirveän tyypillinen sitten kun sitä, sitten kun tätä, sitten kun olen eläkkeellä, niin sitten teen sitä ja tätä ja näin. Se on tässä ja nyt se, mistä se onni olisi niin kuin tärkeää jotenkin löytää. Ja sitten ehkä, mitä Ulla sanoi tuossa, että kuinka kauan. Että ajatellaan nyt tilanne, jossa saat uuden työpaikan ja saat ihan hyvän liksan, sulla on ihana niin kuin ympäristö. No, miten pitkään siitä? Ihminen tottuu niihin asioihin. Se on just näin, että siitä tulee tavallaan normi. Kaikesta tulee arkea. Kaikesta tulee arkea. Jolloin sitten taas se, millä sitäkin pystyy niin kuin
tallentamaan sitä onnen tunnetta, niin on esimerkiksi kiitollisuusharjoitukset ja näin edes. Kyllä, ja siitä arjesta nauttiminen, just siitä matkasta. Matkasta sanonta, mutta että sen onnen löytäminen tavallaan omasta itsestään, oli se tilanne mikä tahansa. Joo, ja sitten moneen kertaan on tutkimuksissa todettu, että kyllähän onni usein syntyy niin kuin ihmisten auttamisesta ja kanssakäynnistä ihmisten kanssa. Et itse asiassa ihminen ei ole hirveän hyvä tuntemaan onnea tavaroista tai saavutuksista ja ne onnentunteet yleensä niin kuin kaikkein pysyvimmät on ihmisten välillä syntyviä ja siitä yhdessä tekemisestä ja auttamisesta ja niin edelleen. Mulle tämä jakso on tuottanut ihan valtavasti onnea. Tämä on ollut hauska jakso tehdä. Joo, kiitos. Tämä on ollut tosi kiva. Ja mun täytyy sanoa semmoinen kuulijoillekin tiedoksi, että yksi meidän tavoite lähtiöissä, kun me ollaan tätä tehty, niin me todettiin, että kun me saavutetaan siinä tiettyjä asioita, tiettyjä kuulijamääriä ja iloa tehdä asioita yhdessä, niin me lähdetään juhlistamaan Nizzaan. Ja me ollaan päästy sinne ja juhlistettu Nizzassa pari viikkoa takaperin ja olipas ihan reissu. Oli. Kiitos teille. Kiitos. Olemme edelleen puheenväleissä. Olemme edelleen puheenväleissä ja jatkamme tätä. Ja seuraavassa jaksossa me itse asiassa käsitelläänkin, palataan ehkä vähän siihen enemmän niin kuin takaisin tähän normaaliformaattiin, niin käsitellään omistajat, omistajat, hallitus ja ylin johto kolmiota. Niin ja ennen kaikkea sitä, että miten yrityksen omistuspohja vaikuttaa siihen, millaista siellä yrityksessä on olla töissä. Eli sitä, mistä ollaan puhuttu, että kun me valitsee työpaikkaa, niin pitää osata lukea, millainen yritys se on. Yes. OHJ-kolmio. Kyllä, sen ääreen ensi viikolla. Yes. Sen ääreen. Se on tosi mielenkiintoinen jakso. Ja hei, nauttikaa viikosta. Kiitos tästä jaksosta ja moikka moi. Kiitos, moikka. Lähtijät on podcast irtisanoutumisista. Annamme työstään lähteneille mahdollisuuden kertoa tarinansa nimettöminä. Kussakin jaksossa kerrotaan tarina ja pohditaan, olisiko tilanne voinut mennä toisin. Lisäksi työhyvinvoinnin tai henkilöstökysymysten asiantuntijat kommentoivat tarinoita. Podcastin ovat ideoineet ja hostaavat Liisa Holma, Ulla Jones ja Minna Ruusuvuori.